tai 23 minuuttia silkkaa tykitystä, metanarratiivia, ajankuvasta ja tyhjää puhetta. Torstain toivoa kuitenkin täynnä. Hänen nimensä on Jussi Heikelä ja minä olen Arto Koskelo. Tänään puhumme siitä, kuinka talvisota syttyi Suomen ja Venäjän välille sillä tavalla, että terroristivaltio Suomi alkoi vaan rähjäämään rauhanomaiselle itänaapurilleen, mikäli Etelä-Afrikan Venäjän suurlähetystyö on uskominen. Me palataan tähän aiheeseen. Nyt niin, Arto, tässä on tosiaan viikko lähenee loppuun. Se on yleensä sen merkki, että me ollaan vähän irroteltu. Ei jäseniä, mutta muuten. Ei ihan spitaalista meininkiä, mutta just näin. Otetaan vähän rennommin. Ei olla niin rautakanki takapuolessa. Tuosta Etelä-Afrikasta tuli mieleen. Saanko mä heittää sulle päivän HIV-läpät? Mielellään. Joo. Nyt Ylehän uutisoi, mä en tiedä, olitko silloin tarkkana, mutta kaikki pääkaupunkiseudun HIV-tartuntaryppäässä sairastuneet on tavoitettu. Eli ainoastaan huumeiden käyttäjillä, otsikon mukaan, saattaa vielä olla tartuntoja. Huom, siis Yle tietää kertoa, että ainoastaan huumeiden käyttäjät ovat vielä. Tauti. No kun niillähän voi olla vaikka mitä, ei sitä tiedä. Totta. Mutta ilmeisesti se ei voi mitenkään muuten tarttua kuin kun vaan sillä vanhalla neulamenetelmällä. Todennäköisesti näin. Tiesit sä, että HIV tai AIDS, joka siitä HIV-viruksesta seuraa, niin ei ole enää luokiteltu tappavaksi taudiksi. Niin, paskamaisella tavallahan siihen on lääkkeitä, jotka ainakin rikkaissa maissa niin pitkittää sitä niin, ettei se kerkeä korjata ennen kuin joku muu kuolettaa sinut. Nyt jos sä hypit kukasta kukkaan, siis näin spekulatiivisesti, ei niin, että se kuuluisi sun elämäntapa olennaisesti. Mitä se tarkoittaa? Niin jos joku tartuttaisi sulle nyt ihan tietoisesti niin kyseisen taudin. Niin se ei ole enää murha. Ei, se on vaan jokin sortin pahoinpitely. Se vertautuu siihen, kun joku tiedät, antaa sulle litsarin kassajonossa kaupassa, joo, koska sä etuilet, mikä myöskään ei millään tavalla liity sun tapaan olla olemassa. Mutta sanotaan näin, että jos näin tapahtuisi harva se päivä. Niin musta mä en tiedä, miksi sä projisoit oma kuvasi minua. <Jatkuvasti. laughs> Mitä tämä tarkoittaa? Tämä piti olla vähän irrallista, niin nyt niin saa. Joo. Joo, mun mielestä se on vähän ihmeellistä, että kun minä olen kasvanut maailmaan, missä ensimmäinen kannabishatsi tappaa ja HIV vie hengen takuu varmasti, niin yhtäkkiä siihen suhtaudutaan niin kuin johonkin tällaiseen aika pikkuhuppikohma. Joo, ja siis kyllähän nykyään kannattaa Tinder-profiikin laittaa, että HIV-positiivinen, mutta ei hätää, estolääkitys päällä. Eli tavallaan ei pitäisi tarttua. Joo. Et tervetuloa treffeille. Se on niin kuin kehopositiivisuus sekin. Niin. Myy itse itsensä. Kyllä. Hei, mä haluaisin puhua sun kanssa vähän Ranskasta tähän, ennen kuin mennään itse päiväasiaan. Puhutaan vaan. Muistaaks, kun puhuttiin Erik Zemmourista, joka on tämä laitaoikeistolainen presidenttiehdokas, jonka povataan olevan Emmanuel Macronin ensisijainen haastaja presidentinvaaleissa, jotka koittaa tuossa ensi vuonna. Joo, me puhuttiin sitten pari viikkoa sitten. Puhuttiin siitä Ranskan Trumpina ja puhuttiin, että hän näyttää Montgomery Burnsilta täältä Simpsonien tietyltä äijältä. Kaikki tämä on totta. Onko? Hän on myös periranskalainen, nimittäin hän on tehnyt niin sanotut ranskalaiset. Eli nuukkinut omaa paskaansa vai mitä? No suunnilleen. Hän on niin kuin jotain 180 vuotta vanha. Niin kuin, joo. Oikeasti hän on niin kuin ihan helvetin vanha. Mm-hmm. Niin hän on naimisissa. Ja sitten hänellä on tämmöinen kampanjapäällikkö, joka sattuu olemaan 28-vuotias nainen. Niin arvaa vaan, onko pulla tuunissa ja sen muurilla tulossa jälkikasvua. Joo, oikeasti. Rakkaus ei katso ikää. Sä ymmärrät. Raskas kuuluu aina De Gaulle, pitää olla, että se pari rakastaa, ja sitten se on niin yleinen salaus, kaikki tietää sen, se jotenkin hyväksytä. Niin, ja siis Jacques Cousteau taisi tulla isäksi 72-vuotiaana viimeisen kerran, kerran. Joo. Eli näistä kukasta kukkiin lentäjiä, kuten sinä, niin näitä on näköjään useampia. Nähdään kaupan Ranskassa jonossa. On paljon. Mutta sen mä ymmärsin, että se on vähän sama kuin Danilla, että minkä sä voit sille, jos sä oot niin helvetin karismaattinen. Niin, tai jos on niin komea kampaus. Sen voi taitaa olla vähän kalju, mutta. Ei, joo, mutta hänellä kuitenkin, ainakin videon perusteella, niin riittää karismaa. En mä hirveästi ranskan kielestä kyllä ymmärrä. Se on totta. Mä katsoin yhden tunnin mittaisen haastattelun. Ihan vaan tajutakseni, että mikä tyyppi. Joo. Ja on karismaattinen. Ymmärrätkö Pariisin slangia miten hyvin? Hyvin vähän, mutta hän on kuvissa niin kuin Montgomery Burnsin näköinen. Hän näyttää pahalta ihmiseltä. Mm-hmm. Sitten kun hän puhuu, niin hän onkin terävä huumorintajuinen ja karismaattinen. Näin se joskus menee. Hän ei onnistu kuvissa.
Eli hän ei ole hyvä, hän ei filmaattinen. Katsotaan saadaanko nyt tuo kuva tuohon ruutuun, kun siinä on nämä molemmat laitettu yhteen. Siinä on nyt herra Sam Moore ja sitten ilmeisesti tämä 28-vuotias kampanjapäällikkö. Apparent Mistress, kuten ja The Times kirjoittaa. Kello sponssina tässäkin kuvassa. Joo, kiitoksia. mitä luulet viimeisenä loukkauksena ranskalaisten suuntaan? Tuleeko kaunis tai komea lapsi? Jos se on tyttö, se ikävä kyllä tulee isänsä. Ja jos se on poika, niin hän saattaa periä aika hyvät geenit äidiltään. Tämä on mun ennustus, koska yleensä ensimmäinen lapsi, niin se on juuri näin, niin kuin äsken luettelin. Tänään ei mennä aiheeseen niin kuin kirveelläkään. Ei vaan mennä siihen. Mutta mä haluan ennen, kun sä vaihdat vielä, Ranskasta. Saanko mä sanoa Ranskasta? Joo. Noniin. Siis mä pidän ranskalaisista ihmisenä juuri tämän luonteenpiirteen takia, että ei ole mitään häpyä. Ja siis nehän on ehkä kenties maailman perveellisen kansa japanilaisten ohella. Että siinä on tavallaan sellaista tiettyä limaisuutta siinä niiden stylissa, ja ne tykkää olla vähän arrogantteja. Ja, mutta tiedätkö, mikä se ero on? Niin. Se iso ero on se, että ranskalaiset on exhibitionisteja. Hmm? Japanilaiset taas on tumputtajia. Niin, se on totta. They are worlds apart. Joo, oikein. Ranskalaiset, siinä aamulla olin alasti ja join omaa virtsaani ja kuvasin sitä YouTubeen. Ei haitanut vaikka koko pari sinäkin. Joo. Japanlaisista vaan tum. Niin kuunteleeko se ranskalainen puhuja tumputtaa samoin? Just näin. Nuhkia tai pikkuhousia, jotka on ostettu automaattisesti. Sä oot oikeassa eri koulukunta, mutta pitkälle vietyä kaiken kaikkiaan. Jalostettu niin toiminnan. Sen takia mun täytyy sanoa, että niin vähän kuin mä ymmärränkin ranskan kielestä tai ranskan kulttuurista jopa, mutta mä fanitan sitä siis siinä juuri mainituista syistä. Se on, siinä on häikäilemättömyydessä ja estattomuudessa on jotain todella vangitsevaa. Eli kukasta kukkaan ja virtsanjuontia, selvä. Niinhän sä sanoit. Se on uusi juttu. Niinhän se mä sen sanoin, musta. Ja sä sanoit, että sä kannatat sitä. Huomennahan on perjantai, mikä on sitten niin kuin viimeinen lähetys ennen itsenäisyyspäivää. Mutta meillä on huomenna vieras. Meillä tulee ohjaaja Juuso Syrjä, joka on tehnyt mahdottoman ja kaupitellut työryhmänsä kanssa koko pitkän elokuvan Netflixille kansainväliseen jakeluun. Hän ohjaa karismaattista Ville Virtasta Border Town-nimisessä sarjassa, joka Suomessa tunnetaan nimellä Sorjonen. Ja todella leffa tehty siitä nimenomaan Netflixille kansainväliseen levitykseen. Ja hän on myös ohjannut, mainitteko se tässä, muun muassa Daruden Sandstorm-videon. Kyllä. Eli ehkä on se kyllä kaikkien aikojen suomalaisista musiikkivideoista se numero yksi. Järjettömän kova temppu toi Netflixille myyminen. Puhutaan Juuson kanssa siitä, että miten tollainen saadaan aikaa ja sitten mitä tämä niinku tarkoittaa ylipäätään niinku suomalaiselle elokuvalle. Itse olen ollut huomaavinani, että se mikä aikaisemmin oli kaikkein kovin se Hollywood-ohjaaja, niin nyt kun joku sanoo olemassa Netflix-ohjaaja, niin se saattaa jo soida heleämpänä. Niin se varmasti on, ja juu, se on sitä huomenna lisää. Mutta siis, koska emme pysty huomenna keskustelemaan itsenäisyyspäivästä näin niin kuin etukäteen, niin voitaisiin keskustella siitä vielä lyhyesti ennen kuin mennään venäläisiin. Nimittäin täällä olisi tarjolla itsenäisyyspäivänä useita mielenosoituksia Helsingissä, ja mä vaan mietin, että onko sulla jo planikset lyöty lukkoon? Ei ole vielä. Onko jotain taksin katolla pomppimista mahdollisesti luvassa? No, tässä voisi olla siis tämmöinen kukasta kukkaan taktiikka, kerää koko sarja, nappaa kaikki Pokemonit, taktiikka. Nimittäin täällä olisi niin tarjolla Suomi herää -kulkue, joka lähtee Rautatien torilta. En tiedä mikä se on, mutta ehkä joku koronahomma. Kuulostaa multa. Joo. Se on niin kuin Suomi herää johonkin vallankumoukseen tai jotain. En tiedä, en ole lukenut. Ylioppilaiden soittokulkue on joku perinteinen homma, se lähtee Hietsusta kello 16. Joo, siinä on pressan tervehdykset ja kaikki nämä. Sehän on, no. Ei, onko Suomi herää, voisiko se olla joku äärioikeistolainen homma? No, kuulostaa siltä. Koska täällä on myös Helsinki ilman natseja -kulkue, joka sattumoisin ei kohtaa ne reitit. Mä muistan sen yhden itsenäisyyspäivän, missä nämä natsit marssii Kallion läpi, hakaristin liput. Joo, siellä oli sateenkaari, liput laitettu ikkunoihin. Anteeksi vaan, tämä naurattaa, mutta tapasin sinä iltana sattumoisin Paavo Arhimäen, joka sadatteli tätä niin kuin pyhän hävästyksenä, että jumalauta, että nämä natsit oikeasti tuli tänne ja ajatteli vetää Hakaniemen läpi liput liehuen. Ja nyt tiedoksi niille, jotka ei välttämättä
pääkaupunkiseudun geopolitiikkaa niin tunne, niin se on nimenomaan se punainen kaupungin osa. Niin, se on se, missä on kaikki AY-liikkeet, joilla on vähäkään merkitystä. Kyllä. Ja. Sitten olisi vielä 612-kulkua, joka on ymmärtääkseni tämmöinen konservatiivinen isänmaallinen. No sitä kulkua. On puhuttu natsikulkujen aikaisemmin. No, mutta ei se sitä kylläkään ole. Mutta mun oikeasti, koska mä nyt en halua jäädä epäselvyyteen, niin minä googlaan, onko Suomi herää kulkuen natsikulkuen. Jos varmaan lukee niiden nettisivuja. Hei, olemme natsikulkuen. Joo, vähän siinä on nyt tuommoista kuvastoa. Siinä on tuommoinen, niin kuin tiedätkö, tuosta voisi niin kuin nähdä vähän toisenkinlaisen intialaisen tunnuksen, jos sitä haluaisi. Suomi herää on valkoinen nationalistinen mielenosoitus Helsingissä. Tulevat marssimaan uudelleen itsenäistymisen ja kulttuurisen uudelleen heräämisen puolesta, eli ihan sitä itseä. Jos haluat näyttää, että on nopeasti katsojille, niin ei jää inside-vitsiksen. Ei vielä. Mutta mä sanon sen verran, että yksi nyt voi heittää ruudulle tuon logon, tuommoinen. Yksi suurimpia, googla samalla kansallinen rintama, siis nämä Pekka Siitoin ja kumppanit 90-luvulta, ne aidot natsit, niin niillä oli vähän samannäköinen tunnus mielestäni. Jos löydät sen siitä nopealla googlailulla, koska... Joo, niinpä onkin, mutta katsotaan, onko tämä... Joo, näytetään tämäkin vielä ruudulle. Siinä on sama idis, eli noin kaksi kättä, jotka kohtaa tuolla tavalla. Joo, kansallinen rintama, yksi sellaisia, en mä tiedä, mun mielestä suuria huvituksen aiheita aina, jos perjantai-iltana on tylsää, niin on katsoa YouTubesta, ottaa Pekka Siitoin ja kansallinen rintama, ja tsiikaa niitä, kun ne jätkät pitää niitä palavereja, missä... Siitä onkin heiluu sen aseen kanssa. Herra valtakunnan johtaja, onpa lähtee kohta helvetinmoiseen nousuun. Ilmoittanut paikalle, vaikka olen vähän päissäni. Joo. Se on kova kava. Nämä jätkät ei koskaan tee vallankumousta missään. No älä nyt, älä. Sä katsot siitä, sä näet, ai jumalauta. Älä puhalla nyt niinkään. Jätkät larppaa, hyvin menee. Mutta hei, zipit. Miksi natsia saa haukkuutta saamassa? Pekka Siitoin haamu tulee kummittelemaan. Ei, mutta se oli hauska. Hauska haamu. Mennään tähän Veli Venäläiseen, joka harrastaa revisionistista historiaa, eli tulkitsee sitä uusiksi tavalla, joka ei varsinaisesti seuraile faktoja. Tämä kohun nousi Twitteristä, laitetaan tuohon ruudulle. Eli Etelä-Afrikan suurlähetystö, eli Venäjän suurlähetystä Etelä-Afrikassa. Kirjoitteli vähän siihen malliin, että 82 vuotta sitten oli vähän maakiistoja Neuvostoliitolla ja Suomella. Ja Suomi sitten liittoutui natsien kanssa ja vähän niin kuin siitä johtuen sitten Neuvostoliitto joutui hyökkäämään, tai siis joutui sotimaan Suomen kanssa. Tämä nyt on sellainen tulkinta, joka ei oikein pidä vettä, ottaen huomioon, että Suomi ei tuossa kohtaa vielä ollut millään tavalla natsien liittolainen, ja että oli tämä historiallinen sopimus tämä Molotov-Ribbentrop-sopimus, jossa nimenomaan Stalin ja Hitler jakoivat Euroopan halki, ja Suomi siinä sitten vähän niin kuin annettiin Stalinille. Niin, se taitaa olla niin jo tosiaan, että kartassa oli piirretty, siinä oli laskettu tiettyä juttua. Mutta niinhän se historiakirjoissa pitkälti meni, että Suomi akselivaltana, eli pahan akselina, niin venäläisten kirjoissa tosiaan rupesi yksi-kaksi siellä ampumaan siellä Mainilassa. Kesken kaiken rauhallisen illan, niin yhtäkkiä Suomen poika vaan rupesi päästelemaan sarjaa menemään ja tykinlaukauksia ja näin, niin en tiedä mitä kaikkea ammuttiin, mutta kyllä nyt joku tolkku pitää siinäkin olla, että eihän joo, tätä se oli Neuvostoliitossa, ja nyt vähän sanotaan, että tämän kaltainen historian kirjoitus on palannut lasten koulukirjoihin taas. Venäjällä, kun käyt koulun läpi, niin et voi olla ihan varma, että tiedätkö mistään mitään, koska siellä on niin paljon tätä pajunköyttä. Totuudessa pysyminen on heille vaikeaa, mutta tämä oli herkullista sen takia tietenkin, että kun suomalaisista kirjoitetaan jotain tällaista pyhänä päivänä, 82 vuotta talvisodan syttymisen jälkeen, niin suomalaiset sitten vetää herneen nenää ja rientää paikalle. Tähän on tullut tässä kohtaa 776 kommenttia, joista varmasti 90% on suomalaisilta tileiltä, joissa sanotaan bullshit. Ja useat näistä kommentista on saanut satoja peukkuja, kun sitten tämä alkuperäinen postaus, missä venäläiset esittää oman versionsa, on saanut vain 124 kappaletta. Eli ihmiset käy hiilenä tuolla. Joo. Molotov-Ribbentrop, niin jos mä nyt olen ymmärtänyt oikein, niin
ensimmäinen päivä syyskuuta, kolkkeet 9, eli jo aiemmin samana syksynä, ennen kuin talvisota syttyi, niin ikävällä tavalla Saksa pyyhki vähän bebaa sillä sopimuksella ja hyökkäsi Puolaan. Näin ollen voidaanko sitä katsoa, että se sopimus oli enää voimassa, eli minkä ihmeen takia Neuvostoliitto sen jälkeen koki oikeudekseen tulla tänne. Ja sitten mä sanon sen verran vaan, että vaikka kuinka oltiin siinä vaiheessa ilman liittoutumista, niin jos tulee historiallisessa kontekstissa ajattelet Suomi ja Saksa ja vaikka suomalainen jääkäriliike, joka käytännössä sai alkusysäyksessä Saksassa, josta sitten tulivat tekemään tänne. Onko tämä nyt kun itsenäisyyspäivä on kulman takana, niin sitten pitää olla tämmöinen aika itsenäinen niin kuin tulkinta. Itsenäinen tulkinta? Niin kuin tämmöinen itsenäisyysmielinen tulkinta. Koska ei, mä sanon vaan, että ei se nyt ehkä tuulesta temmattu ollut, että tosiaan saksalaisten kanssa oli enemmän pöystiä kuin nyt vaikka naapurin kanssa. Siinä oltiin käsikykkää hetken aikaa. Niin. Rinnakkaissota. Ja sitten talvisodassa tuli torjuntavoitto. Herät kanveesista ilman hampaita. Thomas kyllä Henrik, naurat tänään vaarallisilla asioilla. Thomas siis. Henrik Ilves, Viron entinen presidentti, mahtava tyyppi, suorapuheinen myös, niin hän otti kantaa tähän, vastasi venäläisille, että yo clowns, että hei pellet. Lopettakaa toi paskapuuminen. Kun sä mietit valtiopäämiestason jätkää, joka siis oli vielä 2018 presidentti. Kyllä. Kun se puhuu venäläisille tolleen, että hei pellet, kerätkää kaman. Mä nostan hattuun. Mä en näkisi Saulia parin vuoden päästä samassa tilanteessa. Mä näen, että tässä pienessä virossa on, niin kun sanotaan, että it's not about the size of the dog in the fight. It's about the size of the fight in the dog. Eli pikkukoirakin voi räksyttää lujaa, niin tämä Viro on just se, jota varten tuo sanonta on luotu. Nimittäin se on sun lisäksi. Sun lisäksi. Irrotella. Että kyllä voi vetää lujaa. Mä en tiedä, mikä kansainvälinen selkkaus tulisi, jos Sauli pistäisi ton vivun silmään ja rupesi hoitamaan idän suhteita samalla tavalla kuin Ilves niitä hoitelee EVP-positiosta käsin. Kyllä. Mutta jos vielä purskellaan noita käsityksiä siitä, että minkä takia sota syttyy, niin kullakin tietysti oikeus siihen ja kirjoittaa historiaa, mitä nyt sitten parhaaksi näkee, mutta tämä ei se tavatonta ole muuallakaan tehdä näitä, mitä mä sanoisin, toitottaa sitä omaa tulkintaansa sodan syttymissyistä ja sitten vastapuolella nähdään se todella eri lailla. Esimerkiksi, jos on vaikka Vietnamin sota ja Tonkininlahden tapahtumat otetaan, niin erään tulkinnan mukaan niin, joidenkin kommarien mielestä. Yhdysvallat ansaitsi Pearl Harborin muun muassa, he tavallaan kutsuivat japanilaiset luokseen. Niin, no siitäkin oli kaikenlaista. Armeenialaiset kerjäsivät verta nenästä, kysy vaikka keltä tahansa turkkilaiselta, että se tulee sieltä kyllä. Kun niin, noissakin, jos on vaikka se Tonkininlahden tapahtuma, niin jostain pitää saada tämä kausus belli, jostain pitää saada syy ryhtyä sotaan ja vai kasus belli, mitä se nyt sanotaan. Mutta ainahan se löydetään, totta. Helpompi on niin ensin, että viedään poski paikalle ja kun joku läpsäyttää siihen, niin sitten ollaan, mitä helvettiä. Emme aio kääntää toista poskia, vaan täältä pesee. Niin on tossakin, no tuo Pearl Harbor on yksi niitä juttuja, että ei se nyt varmaan ihan helvetinmoisena yllätyksenä ihan oikeasti voinut tulla yhdysvaltalaisille, jos ajattelee, mitä kaikkea he kauppasaartoivat Japania ja ärsyttivät sitä kuitenkin niin kuin tietoisesti aika pitkälle ennen kuin alkoi poksumaan. Ärsyttää. Niin. No, se vähän kuulostaa siltä, kun Suomessa on vähän turpaavira kulttuuri. Sitten niin. Menet sinne nakkikioskelle kahdelta yöllä. Sä oot just sanomassa, että tämä on sun tyyppistä. Porilainen jahtimakkaralla, kun joku tulee ja lyö sun nenän poskelle, että siellä on näitä tähtiä, tulee verta. Joo. Sitten poliisi tulee ja sanoo, että miksi te tappelette? Sitten ei, kun tää oli pahoinpiitely, mä olin tilaamassa porilaista, kun joo, mutta lopettakaa tämä nahistelu, menkää kotiin nukkumaan. Mutta siis sulle käy varmaan usein just noin. No sanotaan näin, tällä pärställä kannattaa vältellä nakkikioskeja ja arki-iltaisikin. Ja tuolla naureskelevalla mentaliteetillä. Se on totta, mutta eikö mä dikkaa? Mä tykkään. Mutta joo, mä ymmärrän mitä sanot, mutta se vaan, että
kun aina välillä joissain kohti historiankirjoitusta on pikkasen vaikea uskoa niin kuin ihan tuollaisen niin kuin todennäköisyysperiaatteen mukaan. Et jos mun pitäisi niin kuin ajatella, että maailman yksi suurista sotilasmahdeista ehkä siihen aikaan niin kuin Saksan jälkeen toiseksi suuri, eli Amerikan Yhdysvallat, niin todella vuonna 1942 eivät havaitse sitä, että niin kuin Tyydenmeren täydeltä tulee laivueita, japanilaisia laivoja, ja he ottaa mukaan se niin kuin housut kintuissa siinä satamassa vastaan sen koko homma. No nyt tulee revisionistista tulkintaa. Niin, juurikin näin. Mä voisin heittää sut bussin alle ja väittää, no että sä oot nyt ollut sillä puolella argumenttia, että sulle pitää oikein painokkaasti sanoa, että ei Jussi, kyllä Neuvostoliitto oli se aggressori, Mainilan laukaukset olivat lavastettu ja Suomi oli tässä, jonka kimppuun hyökättiin. Mä en jaksa tehdä sitä, koska se olisi niin härskiä. Ei, siis, ja hei, se on mutta jos väittelisi sillä tavalla, kun tietyt ihmiset Twitterissä keskustelee, niin toihan olisi se ilmeinen. Kyllä, joo. Ja tostakin mä haluan väitellä sun kanssa, koska eihän se noin mene, vaan... No joo, en mä vittien äärystää sua enempää, kun sut voi tulla jotain ajattelmatonta siellä. Ai jaa, niin päin. Mä luulen, että mä painelen just oikeat nappulat. Onko näin? Mut joo, itsenäisyyspäivä. Mä tiedän, itse on niinku tavallaan niinku taustalta on ollut semmoinen, että en ole ollut niinku mikään kotiuskonto isänmaan ihminen. Mutta sitten jatkuvasti, kun tulee ikäenemmän linssi, niin sitä löytää itsestään aika paljon konservatiivisempia puolia luonteestaan ja omasta ajattelusta ja näin edelleen. Nykyään itsenäisyyspäivä merkkaa aika paljon. Saanko kysyä sinulta itsenäisyyspäivän hengessä, Arto Koskelo, mitä itsenäisyys sinulle merkitsee? Suomen nuoriso on pilällä. Se ei enää osaa taistella. Muistatko kyseisen? Yeah, Adolf Ehrenroth. Joo, edesmennyt kenraali, jota tässä nyt sitten pilkattiin. Niin. Hyvän maun rajoissa, eikö niin? Mm. Mulla on laajemmassa kaveripiirissä sellainen porukka, joka itse tykkää tehdä tällaisia pastisseja just presidentin linnan juhlista. Ja niissä on sellainen idea, että yksi kestohahmo on jalkaväenkenraali Adolf Ehrenroth, joka tulee sellaisen jakkaran kanssa. Ja sitten simuloidaan se kättely. Se on erittäin makaberia. Anteeksi, se on ihan hirveä. Itse ajattelin, tuossa nyt itsenäisyyspäivän juhlistaa arvokkaissa tunnelmissa. Ajattelin venäläistä kaviaria syödä. Okei. Okay. Jos syön purkillisen venäläistä kaviaria, niin se on sitten varmaan pois venäläisten syömästä kaviarista. Mä lasken sen isänmaallisen. Just näin. Joo. Eli selvisi vihdoinkin, kummalla puolella sä oot tätä tulkintaa. No mä oon kaviarin puolella, se on pakko no, hei. Mitä näet itse juhlia ensi maanantain koettavaa juhlapäivä? Kyllä mä ajattelin jonkun pyörättelineen kiskosta jostain näytiikkoa. Mä oon messissä, jos mä ehdin siitä Suomi nousee Marsilta mukaan. Okay. Koska kuningas on kuollut? Kauan eläköön kuningas?